Morjesta. 7,2 voltin testiä pyydettiin, niin, ja siellä on nyt tuo akku tuossa, tuo 12 voltin litiumi, nyt muiden litiumien kanssa sarjassa tuolla. Eli nyt siinä on 72 volttia suurin piirtein. On tuo järjestelmän nimellisjäännite. Niin lähdetään tuolla nyt testailemaan. Mä otan samalla lailla kuin viimeksi ton noin, niin joskin jostain katsoo, että miten se on laajettu, niin näkee sitä vanhemmasta videosta. Mutta juu, lähdetään tästä suoraan nyt testiajolleen. Ylämäki-testi. Alamäki. Tässä on tämmönen ongelma, että tää mun eturengas nyt sutii, vaikka mä kuinka yritän laittaa painoa tähän näin. Toki nyt on märkä tie, niin tää vaikuttaa, mutta tää syö aika paljon tota niinku lähtökiihtyvyyttä nytte. Onhan tää nyt aivan niinku aivan erilainen kuin sitä 60 voltin akulla, että ihan älytön tehoero. Tuloksia. No joo, tämähän kulki yllättävänkin hyvin, että alkaa niin kuin olla vähän pelottava jo ajaa tuolla. Ja tosiaan nyt tuo eturengas suti kyllä melkoisesti, mutta oli kyllä tiekin märkä, niin totta kai sekin vaikuttaa. Mutta oli kyllä niin kuin huoma eroja. Nyt tuolla ei pysty ajaa enää yhdellä kädellä, jos yrittää ajaa, niin se ei pysty ajamaan, kun tuo etumoottori on nyt niin tehokas, että se väännättää oikein rattia kunnolla, jos yrittää yhdellä kädellä ajaa. Ja siihen tarvitsee kaksi kättä, jos pistää yhtään enempää kaasua. Tuo on niin kuin tosi järähkä peli nyt, että ei uskaltaisi antaa enää kaikille niin kuin testattavaksi, kun tuo siis lähtee niin kuin vetämään saman tien, niin on kyllä aika niin kuin hullu peli. Tuo meni alamäkeen puhelimen kepsi yli 80. Että se on niin kuin aika lujaa jotain.
että ei ole enää niin kuin mikään pikkunopeus. Mutta kun laitetaan tonne, kun eessähän nyt on se 50 ampeeria ja takana on 50 ampeeria teho, laitetaan taakse yli tuplat lisää, niin katsotaan mitä siitä tapahtuu. Että mä veikkaan, että tämä voi lähteä sitten vielä vähän niin kuin eri lailla, kun mä saan se far driver sinne laitettua. Mutta tosiaan huomenna pitäisi pakkasta olla jo ja pitäisi luntakin tulla, että en usko, että sitä enää päästään testaamaan niin kuin ainakaan tänä vuonna, jos nyt ei oikein ole tuuria, että nuo lumet tuosta lähtee sitten vielä uudemman kerran pois. Mä en kyllä usko. Luvattu niin paljon, että tulisi lunta, että en usko, että testi ei ole enää onnistuu tänä vuonna, mutta katsotaan sitten ensi vuonna. Mutta mä voisin tehdä kyllä videota sitä sen Far Driverin säädöistä sitten, jos kiinnostaa nyt niin kuin talvella jo, että katsotaan mitä kaikkea sitä löytyy ja miten sahan toimimaan ja sun muuta semmoista. Mutta juu, että jos niin kuin huippunopeutta haluaa, niin se on kyllä se 72 volttia ihan älytön verrattuna 60 volttia. Että tämä nyt ei ylämäki oikeastaan hyytynyt enää juuri niin kuin mitään, kun vertaa miten aikaisempi on hyytynyt, että se vaan menee ja menee. Ja nyt ei ole sitä ongelmaa, että mä en huomannut, että tuo etumoottori olisi niin kuin lähtenyt pois päältä tavallaan vetämästä. Kun tässä oli semmoinen ongelma, että kun tämä oli 60 volttia, 60 voltin akulla, ja että tämä etumoottori lähti siinä reilussa 60 tavallaan vetämästä, että siinä ei mene teho enää ollenkaan. Ja tuo takamoottori veti sen jälkeen vaan. Mutta nyt mä en huomannut sitä ollenkaan, ainakaan niin sitä ei tuntenut suoraan, eikä nähnyt niin kuin jännitteessä. Se jännittää yhtäkkiä sitä nousua, että olisi lähtenyt tämä etumoottori niin vetämästä. Että niin kuin mä veikkaan, että se ongelma korjautui vaan sillä, kun nostin sen jännitteen korkeammalle tuon akuston jännitteen. Pitää mittailla sitä pihtimittarilla sitä asiaa vielä. Eli mä oon mittaillut ihan sitä vaan sitä moottoriohjaimesta, sen virtajohdosta vaan on mittailu ampeeria, että minkä verran se ottaa virtaa vastaan. Ja tässä oli se juttu, että tämä ei ottanut oikeastaan mitään virtaa se etumoottori. Se kun oli, mulla oli se 25 km tunnissa malli etumoottori. Se ei ottanut mitään niin kuin virtaa vastaan, vaikka kun meni yli 50, niin se ei ollut mitään hyötyä käytännössä. Ja tällä se ongelma oli jossain yli 60 vauhissa sitten, niin kuin tällä 2000 wattin moottorilla, mikä on tämä 45 km tunnissa, eli mopomalli moottori. Mutta 72 voltilla mä sitä ongelmaa en huomannut ollenkaan tosiaan. Pitää mittaa noita tarkemmin sitten, kun tässä ehtii. Mutta joku tämmöinen pikainen testi nyt tällä kertaa. Että joo, tämä 72 volttia toimii. Mutta juu, eipä tällä kertaa tää ihmeempiä. Morjens!